Moi Sari, minä olen Kantassa ja minä haluan puhua kaupunkiin. Minä kävin viime vuotta. Se on Porvoo kaupunki. Porvoo on Suomen kaupunki, joka sijaitsee etelän rannikolla Uudenmaan maakunnassa. Se matka noin 35 kilometriä Helsingistä kaupunkista itärajasta Porvoon keskustassa. Minä kävin Porvooseen viime talvena, kun se on paljon joulutapahtumia tuolla, mutta se on paljon erilaista tapaamia koko 4 vuoden aikaa. Esimerkiksi keväällä Porvoossa on pyöräilykartta ja se on myös pääsiäisen aikaa löytyy paikallista suklaa ja makeaa myymälöistä ja pääsiäisestä herkkuja ja Porvoossa on myös padettua kahvia. Kesänä on paras aika käymään Porvooseen, koska se on tosi paljon tai moni aktiivisesti tapahtumia tuolla. Esimerkiksi se on konsertti, taidenäyttelijä ja se on smakuruoka tapahtuma, jossa ravintoloista ja kahviloista myy luonnoksia. Keväänä on valmis. Se on talvella on paljon joulutapahtumaa myös. Ja syksyllä voi katsoa luonnon väriloista puutaloa ja tosi kaunis kadulla myös. Ja kiitos paljon kuuntelijasta.